No niin, tervetuloa mukaan ja me puhutaan nyt vapaa-aika-teemasta. Ja meillä on ensimmäinen tehtävä tässä on sellainen, että mä kysyn nyt teitä on Nara ja Raha siellä paikalla, niin kysyn, että milloin viimeksi, onko tämä kysymys selvä. Milloin viimeksi? Milloin viimeksi? Onko Raha? Joo. Joo. Ymmärrätkö kysymyksen? Milloin viimeksi? Esimerkiksi, Joo. milloin viimeksi nukuit hotellissa? Ensi viikonloppu. Ahaa, joo. Ensi viikonloppuna. Eli ei vielä, mutta ensi viikolla. Joo, ensi viikolla. Joo. Nyt mä haluan tietää historiassa. Milloin viimeksi historiassa sä nukuit hotellissa? Joo. Esimerkiksi ensi heinäkuun lomaa viime vuonna. Okei, joo. Esimerkiksi. Joo, eli viime kesänä, viime heinäkuussa. Joo. Nukuin viime heinäkuussa. Joo. Sä voisit Raha kysyä Naralta. Valitse täältä joku ja kysy Naralta, milloin viimeksi kysymys. Tämä on. Nukko. Joo, aloita samalla ja valitse täällä. Täällä on erilaisia. Nara, milloin viimeksi nukuit hotellissa? Mä nukuin. Viime vuonna. Joo, viime vuonna. Mm-hmm. Joo. Kiitos kysymyksestä ja kiitos vastauksesta. Nara, kysy minulta ja valitse täältä listasta mm-hmm. joku toinen, milloin viimeksi. Milloin rentouttua sinut? Milloin viimeksi rentouduit? Aha, viimeksi. Milloin? Joo, rentouduit. Hyvä kysymys, Nara. En muista hyvin ehkä pääsiäisenä. Pääsiäisenä. Ehkä pääsiäisenä rentouduin. Joo. No entäs, Nara, milloin viimeksi sä söit jäätelöä? Soin viime kuukausi. Söin viime maaliskuussa. Maaliskuussa. Joo, mä söin viime maaliskuussa tai mä söin maaliskuussa. Joo, eli viime kuussa. Viime kuussa. Joo. Voi laittaa ehkä näin, että mä söin viime kuussa, tai sit sä voit sanoa, että mä söin maaliskuussa. Kysy Rahalta vielä. Milloin viimeksi kysymys? Okei. Okay. Milloin viimeksi toi leipä nukkua? Kukkua? Nukkua. Ei. Leipoa kakkua. Leivoit kakkua. Joo, hyvä. Joo, kysytkö Naralta? Joo, Nara. Joo, Nara, milloin viimeksi? Nyt sulla on Nara mikrofoni. Milloin viimeksi? Kakkua.
Mä tein lauantaina, viimeksi lauantaina. Aijaa. Teitkö sä kermakakkua vai joku toinen kakku? Suklaakakkua. Oh. Mulla on kova nälkä. Kysy rahalta. Nara, kysy rahalta. Mm-hmm. Milloin viimeksi ostaa kahvia? Mä ostin viime kuussa. Hmm. Joo, juotko kahvia? Joo. Joo, hyvä. Vielä yksi kysymys. Raha, kysy Naralta. Okei. Okay. Naralta, milloin viimeksi katsoit elokuvaa? Eilen katsoi. Mm-hmm. Mitä elokuvaa sä katsoit eilen? Titanic. Oliko hyvä? Tykkäsitkö? Oliko se hyvä? Hyvä. Joo, se oli Titanic. Okei, hyvä. Nyt Nara kysy rahalta ja sitten kysytään vielä, Javid tuli takaisin, niin kysytään vielä Javidilta, mutta kysy Nara rahalta. Milloin viimeksi uita järvessä? Uita. Joo. Viime vuonna. Hmm. Sitten korona. Joo, ennen korona alkaa. Joo. Tykkäätkö sä uida? Oo, paljon. Joo. Mä uin viimeksi. Oliko se viime kesänä? Joo. Mä voin laittaa tähän ennen koronaa. Joo, ennen koronaa. Kyllä. Joo, hyvä. Raha, kysy vielä Javidilta yksi. Milloin viimeksi kysymys, niin mennään sitten eteenpäin. Okei. Okay. Milloin viimeksi nukua pitkään? Nukuitko pitkään? Ma? Javid. Javid. Voitko vastata? Mä näen, että mikro... Joo, no niin. Kyllä. Milloin on pitkä nukku? Mä joko päivä nukun pitkä aikana, koska mulla ei ole mitään. Ei ole kouluja tai joku työkokeilu. Mitä? Sen takia mä joko päivä mä pitkää aikaa mä nukun. Mä kun yöllä kello yksi menee nukkumaan tai herätään. Päivä kello 11 tai 12. Tosi joo, pitkä. Oi. Sä nukut tosi pitkään, jos 11 heräät. Joo. Hyvä. Kiitos kysymyksistä ja kiitos vastauksista. Ja nyt mennään toiseen tehtävään. Ei oteta tänään dialogeja, mutta mennään tänne reagointitehtäviin. Ja luetko, Javid, kirjoja? Kyllä, mä lyön joko päivä jotain sivu tai 4 sivu, mutta kirjoittaa mukaan. Joka päivä mä luen kirjoja. Joo. Käytkö sä joskus kirjastossa? Kyllä, mä kun hakemaan jotain kirjaa,
sitten palauta ajoissa kirjastosta. Joo. Menen kirjastoon. Hain kirjoja kirjastosta ja palautan ne sinne. Joo. Tämä on nyt sun tehtävä. Sä haluat palauttaa kirjan kirjastoon, mutta siinä on probleema. Se on rikki. Voi olla, että paperi on vähän rikki tai jotakin. Ja nyt oma idea. Mitä tapahtui? Miksi kirja on rikki? Ajattele, että mä olen töissä kirjastossa ja sä annat mulle kirjan. Mitä puhut? Mitä sanot? Joo, Javid. Joo. Jos mä sanon siellä on mun kirja on rikki, mitä tuli ja joo, joo, eli sä sanot tällä, että tässä on kirja, mutta on probleema. Mitä? Joo. Ja tämän sivu on mene rikki. Miksi? Koska? Koska mä lyön ja sen kanta toinen sivu on rikki. Sivun se meni rikki. Joo. No mitä, jos mä olen töissä kirjastossa, niin mitä sä ajattelet? Pyydätkö sä anteeksi tai mitä sä sanot? Onko sulla joku idea, millä joo, sä voit? Ensin sanon anteeksi, kun mä lyin tämä kirja, kun nyt yksi tämä sivu on mene rikki, mitä sen jälkeen tekee jotain. Joo, joo. Kirjan. Mitä mä voin tehdä? Tai sitten suomeksi voi sanoa, että miten mä voin korvata sen. Joo. Miten? Voin korvata sen. Miten mä voin korvata sen, koska se meni rikki. Ei ollut, sä et halua tehdä, vaan tuli probleema. Mutta tämä on hyvä, jos sä sanot, että miten mä voin korvata sen, kirjastonhoitaja sanoo, onko. Täytyykö sinun maksaa vähän tai sitten he ehkä sanovat, että minä laitan teippiä ja korjaan sen tai muuta. Hyvä. Okei, kiitos Javid. Nara, sä olet kirjastossa ja siellä joku puhuu kännykkään tosi kovalla äänellä. Hän puhuu paljon ja kirjastossa olisi hyvä, että on ihan hiljaa. Ja sä et tykkää. Mitä sä sanot hänelle? Mä sanon, ole hyvä, anteeksi. Hiljainen. Hiljaa, joo. Hiljaa. Joo. Miksi? Koska mä luen kirjaa. Ja ei ymmärrä. Sä voit ei sanoa, joo, ja se on vaikeaa, jos vaikeaa. Sä puhut. Joo. Ja kirjastossa normaalisti täytyy olla hiljaa. Se on kirjastossa on sääntö, pitää olla hiljaa. Joo. Tai voi sanoa, älä vaivaudu.
Älä vaivaudu. Voin. Se ei oikein sovi tähän. Se sopisi vaikka jos sä haluat, että toinen persona menee vaikka tekee jotakin asioita sun puolesta, niin sanoo, että älä vaivaudu, mä voin hoitaa tämän asian, mutta ei ehkä tässä paikassa. Joo. Okay. Mutta sä ehkä tarkoitat sitä, että toivottavasti mä en loukkaa sinua, en halua loukata sinua. I don't want to hurt you anyhow. Joo. Yeah. Älä loukkaannu. Mm-hmm. En tarkoita pahaa. Se sopii hyvin. Joo, mutta hyvä idea. Joo. Kiitos, Nara. No, raha otetaan sulle täältä. Mä ajattelen tuo numero 5. Sun ystävä tai kaveri haluaa aloittaa jonkun uuden harrastuksen, joku uusi sporttiharrastus. Ehdota hänelle, mitä sporttia hän voisi ehkä alkaa harrastaa. Ajattele, että mä olen ystävä vaikka. Anteeksi, mitä? Ajattele, että mä olen sinun ystävä ja sä ehdotat minulle sitä. Okei. Mä sanoin ehdotus tai neuvoa. Hyvä on uusi alkaa harrastus. Mikä se voisi olla? Mä sanoin, olet ahkeras. Älä tunne, mikä pori. Joo. Älä tunne itseäsi. Tämä on vähän vaikea lause, kyllästyneeksi. Joo, kyllästyneeksi. Mikä idea sulla voisi olla, mitä hän voisi kokeilla? Olisiko kuntosali, lenkkeily, tennis, uimahalli? Kuntosali. Miksi kuntosalille? Koska on paljon ero. Paljon ero benefitit. Etuja. Paljon ero etuja. En tiedä mikä Suomessa, mutta you get a muscles on lihaksia. Saat lihaksia. You don't make it be a fat more. Ahaa, saat lihaksia ja laihdut. Lose weight. Laihdut. Joo. Yeah. Kyllä. Joo, tää on ihan hyvä. Älä tunne itseäsi kyllästyneeksi. Älä ole kyllästynyt ja mene kuntosalille. On paljon etuja, että sä menet kuntosalille. Joo, toivottavasti ensi kuussa kuntosalit aukeavat nyt. Joo. Joo. Hyvä.
Kiitos. No sitten otetaan täältä vielä yksi tarina, yksi storytelling, yksi kertominen. Valitse joku näistä. Nyt vaikka Javid voit aloittaa, sitten on Naran vuoro, sitten on Rahan vuoro. Esimerkiksi millainen on hyvä loma, tai sitten onkohan täällä, jos sä haluat kertoa minä ja sosiaalinen media, Facebook, Twitter, Instagram, miten sä käytät, mitä sä ajattelet, tai lemmikkieläimet, pets, tai jos sulla on joku harrastus, niin voit kertoa. Voit valita yksi teema. Onko Javid sinulla joku sellainen, mistä sä haluaisit puhua vähän aikaa? Kertoa vähän. Nyt Javid, sulla on mikrofoni kiinni, jos avaat mikrofonin. Anteeksi. No niin nyt. Onko mä tässä jo vähän harrastukset? Harrastuksista, joo. Okei. Sä voit kertoa vähän sen. Ehkä noin minuutti voit kertoa. Ole hyvä. Tuossa on idea kysymyksiä, mutta ei tarvitse vastata, vaan ihan vapaasti voit kertoa. Okei. Ole hyvä. Minä harrastan lentopallo tai jalkapallo. Aha. Ennen koronaa mä olen yksi pelaamassa on lentopallo suomalaisen kanssa maahanmuuttajan yhdessä. Tämä Salpaus Lahdessa. Joku maanantai mä pelaan yhdessä. Tuon ennen koronaa, kun nyt tuli korona on kiinni. Joo, tiedätkö milloin jatkuu? En. Kukaan ei tiedä. Korona takia, vaikea. Niin. Toinen harrastus mulla on jalkapallo. Nyt joku toisen päivän mä menen kaverin kanssa joskus kisapuistoon vain yhdessä vähän putku jalkapallo. Kun ei tuli paljon ihmisiä siellä, kun koronatakuudessa vain joo. 3 tai 5 vuodessa voit kuva vähän. Joo. Esimerkiksi 3 tai toi muutama ihminen, se voi olla 3-4. Joo. 2, joo. Ihminen yhdessä. Joo, okei. Okay. Onko lentopallo vai jalkapallo sun lempiharrastus? Molemmat, mutta enemmän ehkä lentopallo. Joo, miksi? No mä ennen kuin Suomessa on, mä asun Afganistanissa, vaan siellä on kyllä vähän ihmisiä, aina pelaa lentopallo hoitessa. Mm. Joo, kaverin kanssa. Sielläkin Suomessa mä kisapuissa paljon pelaa yhdessä lentopallo. Joo, okei. Okay. Ja nyt mä asun myös Lahdessa, niin kun mä katson ulos, niin on ihana aurinko. Jee. Vielä on vähän kylmä, mutta varmaan menee. Joo. Joo, pian pääsee ehkä pelaamaan lentopalloa ja jalkapalloa ja toivottavasti myös pian pääsee isommassa ryhmässä, niin on koko joukkue. Joo, se on, ne on hyviä harrastuksia, urheiluharrastuksia. Hienoa, kiitos. Kiitos Javid. Nara, mistä sä haluaisit puhua vähän? Onko tässä listassa? Myös harrastukset. Okei, joo. Se sopii hyvin. Ole hyvä. Mä harrastan
Mä harrastan valokuvia. Mä otan food valokuvia. Mä tein food valokuvia. Onko näin? F-O-T. Food. Ruoka. Ruoka. Anteeksi. Joo, kerro lisää. Paljon, mä tein paljon joka päivä. Tein ruokavalokuvia. Ravintola. For ravintola. Ahaa, ravintolaa varten. Ravintolaa varten. Mä otan paljon joka päivä ruokavalokuvia ravintolaa varten. Onko sulla oma ravintola? Ei. Mulla on fotografi. Eli mä olen. Your profession. Mä olen. Joo. Mä olen valokuvaaja. Se on mielenkiintoinen ammatti. Joo, viime viikonloppuna mä tein paljon valokuvia pääsiäistä. Pääsiäisestä, joo. Mä otin paljon valokuvia pääsiäisestä. Joo, oliko pääsiäisruokaa? Joo. Joskus kotona mä ilmana mä neulominen. Harrastan. Tai oikeastaan se on helpompi sanoa, mä neulon. Neulon. Pipoja. Pipoja. Okay. Myytkö niitä myös? Ei. Joo. Sinulle itsellesi vai sinulle perheelle? Mun lapsille. Lapsille. Joo. Minulle. Ja itselle. Siskolle. Mummolle. Joo. Eli sukulaisille. Joo. Äidille. Kaikille. Kaikille. Kuka tarvitsee? Kuka haluan? No niin. Joo, hyvä. Eli sä otat ruokavalokuvia ja ravintolaa varten. Sä olet, se on sinun harrastus. Mä myydän minun valokuvia Shutterstocki. Joo, eli se on sinun harrastus, mutta se on myös ammatti. Joo. Sinun ammatti on sama kuin harrastus. Joo. Joo. Hyvä, kiitos. Kiitos, Nara. No vielä rahalle yksi puheenvuoro. Mistä sä haluat kertoa? Mä haluan rahan kautua matkalla. Se on, joo, rahan käyttö matkalla. Joo, ole hyvä, kerro siitä. Joo. Minun harrastu on matkaa
mikä tämä on. Mä menee joka vuosi lomalla in the wall, I don't know what you say. Joo, sä menet joka vuosi lomalla. Joo. Matkalle. Matkalle. Koska minä haluan rentoa näin uusi paikasta, uusi ihmistä. Joo. Haluan rentoutua ja nähdä uusia paikkoja ja uusia ihmisiä. Joo. Näin kulttuuri, ero kulttuuri ihmistä. Joo. Sitten ota kuvassa, videossa, jo. Kuvia ja videoita, joo. Joo. Hyvä. Se on, nyt on tällä hetkellä vähän vaikeaa, mutta toivottavasti tulevaisuudessa sitten taas pääsee matkustamaan. Joo, kiitos. Okei, hyvä. Kiitoksia teille ja nyt sanon teille oikein mukavaa jatkoa ja hyvää päivän jatkoa ja mukavaa viikkoa myöskin. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Moi. Moi moi.